This is Salibändin Fulaki jatkoot! J.O.J. Sound and Azerbaijan's ski jumping team presents Salibändin Fulaki jatkoot 11.4. Minna's Placeissa. Morjentes! Rakkaat ihmiset, tässä on Salama ja J.O.J. Soundi. Suoraan teille. Joo. Mä sanon, nouskaa ylös, nää tanssit on teidän. Ihmiset, pysytelkää ereillä. Sanon, nouskaa ylös, nää tanssit on teidän. Me ei suostuta elää ilman jiojit, no eihän. Ylös, nää tanssit on teidän. Me ei suostuta elää. Jioji saun soitto jatkuu mun voi. Azerbaijanin mäkkimiehet voittoon, kun kuuntelen tarkkaan, mitä selektään jiri puottaa, niin tanssivat jalat siihen. Sound.